Voi paska, oli kyllä melko. Se oli iso. Uhuh. Ei me mitään, nyt alkaa löytyä lintuja. Kyllä vielä tästä. No niin, homman nimi, että kanalintujahti, lähdetään huomenna irti. Niin huomenna kanalintujahti ja yritetään kanalintujahti videoa tässä pyöräyttää. Ja tavoitteena on, että saataisiin riekkoa, metsoa liikkeelle ja jotain voitaisiin saada vielä erääksi. Ainakin koirissa tuntuu olevan kovasti virtaa, niin meillä on seisoja myös mukana, niin se varmasti on vielä parempi tähän kanalintujahti muoto. Itsellä on kokemuksena vähän saksan seisoja ollut. Lapsuudessa saksan seisoja, niin siltä puoleltakin jonkun verran kokemus. Huomenna nähdään, miten koirat pelaa. Viro oli tarkoitus alun perin lähteä hanhijaksoa kuvaamaan, mutta korona pisti meille vähän kampoihin ja päädyttiin sitten tänne, saatiin hyvät kontaktit tänne Ruotsin Arjeplokkiin. Ei ole täällä sitä koronapelekoa täällä Kairassa. Ostettiin Tornion puolelta kaikki ruokatavara ja siitä sitten suoraan tänne Ruotsin Lappiin. Ja nyt sitten yritetään saada pikkusen suolasta illalle. Lähdetään siikaverkkoja tuosta nostelemaan tuosta kaverin kanssa ja katsotaan saataisiko illalle pikku suolasta ja huomiselle pikkusen evästä. Niin mennään tsekkaa miltä näyttää ja huomenna päästään itse tosi toimii. Yritetään pyytää riekkoa, metsoa, koppelo, kaikki kanalintu on meille niin kuin nyt luvaton kunnossa, niin mennään katsoa miten huomenna menee ja nyt lähdetään siikaverkoon. Reissu tehty ja oikein saalis. Eka kertaa siikaverkoilla ja 6 siikaa, 1 hauki. Aika. Häytäs vähän kameraa, kun nää voi olla kalajuttui. Siellä ne. Siellä ne. Komeita. Komeita siikoja. Lähetään fileroimaan, ne laitetaan fileroijaan yksi ja tai pari ja laitetaan graavisuolaa ja savustimeen sitten loput, niin meillä on huomenna hyvä eväs. Puukko kuin. Tämä on hyvä kokoista. Tiesitkö sä, että se on lohikala tuo? Se on lohikala. Rosva evähän sillä on. Siika on lohikala. Mikä se semmoinen? Sanoppa, luottele lohikala. Niin muikku. Niin, muikku. Nimenomaan. Muikku, siika, taimen. Lohi, harju. Lohi, harju. Seuraava video ihan luontavasti, kun Rami perkkaa kaloja. No niin, tässä on aamupalat syöty ja kuppuset kahvia juotu ja eväät tekastiin tuossa vielä mukaan ja makkarareppu täynnä ja vähän vettä. Nyt lähdetään niitä lintuja etsimään. Me lähdetään tuohon seisojaporukkaan pari äijää ja sitten tuohon
kaveri menee tuon Lappiksen kanssa tuonne toiselle puolelle tunturia, niin mennään semmoista vierekkäin, edetään eteenpäin samaan suuntaan ja pari kolme tuntia kävellään ja pidetään makkaravalkea ja katsotaan sitten miltä näyttää. Me lähdetään jahille. Katsottiin tästä hyvä mesta, niin Uuno ja Markus lähtee tästä jallittamaan mettoa tosta. Ja mannan tuota Uunolle laitettiin nyt trackeri Artemis-panta. Ja tuota, meillä on sitten tuolla seisojalla Anni Karmini tuossa koiraomistajan puolesta, niin me nähdään missä koko ajan Uuno menee ja Markus nähdään tuosta trackerista. Ja Markukselle mukaan panokseksi vähän sitten tuota RC Special Semi Magnumia, niin jos tällä saisi mettään kellistettä. No. Ei muuta kuin onnea jahti. Kiitos. Tuota, koira otti jo ensimmäisen seisonnan, tässä suunnitellaan ja suunnitellaan mihin päin lähdetään. Koira piippaa, että se on seisonnut tuossa päällä. Lähdetään katsoa mikä siellä on tilanne. Aika hyvältä näyttää nämä ensimmäisen 5 minuutin sisällä. Siinä tiellä oli jo kun tullessa niin komea koppelo. Katsotaan tuleeko se vastaan. Ei muuta meno. Koira ohjaa ja saa mennä el. Ensimmäinen seisontatilanne. Lintu karkas. Karkas tuossa seisonnasta. Pieni ääni kuului ennen kuin tultiin tuohon. Todennäköisesti karkas, mutta jatketaan homma. Kenen virhe? Ei tässä mitään virhettä. Lintu oli vaan ovelampi kuin me. Kaikki linnut lähtee seisonnasta. Ei, ei pysy seisonnasta. Mitä meitä kojetellut? Miten se voi seissä myötätuuleen? Oli linnaa siinä, että liipasko. Tiedätkö mikä siinä oli? Se ihan varmasti se lintu niin ollut tuossa ja se on lähtenyt meitä, niin se on kipittänyt tuonne, niin se ei saa sitä hajua, missä se on ollut. Niin. Mutta missä se tiesi tuonne lähti?
Voi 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 voi. Miten meni? Ei oikein hyvin mennyt. Sama. Karkkoa, karkkoa. Se on muutamia näin, mutta ei vaan päässä. Riekkoa, mettoa. Se käytti. Yhdet oli tossa riekot silleen. Olis voinutkin ampua, mutta enpä ollu valappaan. Tosta lähti riekkoja, tosta reon. Jaa. Just tällaan Rami soittaa nyt niin puhelimeen ja ase, vasemmassa käsi tällaan vastasin näin, niin tosta ihan niin kuin näin vielä aukiolta, niin 30-5 riekko. Joku saattoi soittaa just sillä. Se on se metsästyksen suoli. Yhden meton näin silleen, että niin kuin näin, että se on mehtu, mutta sit vaan niinku äänen kanssa. Aamupäivä kierrelty ja tässä pienet välitauot, ollaan vähän makkaraa paisteltu ja kahvit juotu. Ja linnut oli aika arkoja, että lähti aika kaukaa sitten tuosta. Ei saatu seisontaa oikein hyvin pysymään ja linnut lipesi sieltä alta. Ja nyt vähän punotaan uusia juonia ja tuota lähdetään taas kiertämään tuosta noita vaaran reunoja, missä oli marjaa, niin siinä oli linnutkin. Että tuossa tuota, alkupätkällä ei ollut tosiaan, vaikka oli mustikkavarpua, niin ei ollut marjaa, mutta heti kun tultiin tuonne alemmaksi tuolta vaaralta, niin linnut oli heti noissa marjapaikoissa. Ja nyt on vähän tuulta enemmän ja maa on kuivaa, niin vähän koiratkin saa paremmin hajua, niin toivotaan, että saadaan iltapäivällä jotain eräksikin. Samu oli kyllä tehnyt meille hyvät kahvit, että viimeisen päälle onnistu. Saa varmaan keittää huomennakin. Itse käveltiin tuossa noin 5 kilometriä ja koirat meni semmoista 20 kilometrin luokkaan. Mutta linnut oli tosi arkoja jostain ihmen syystä, mutta tuota, tämmöstähän tää on tää metästys. Välillä onnistuu ja välillä tulee epäonnistuu. Vielä on koira virtaa näköjään. Eiköhän me jatketa. Jatketakin koirat on sitä mieltä, että tässä jotain saa vähän aikaiseksi. Jop. Joo. Tuo tie olisi mennyt sinne kuruun, se on sellainen yhdenlainen kuru. Siitäkin lähtee, niin sitähän voi tulla takaisinpäin. Nyt me mennään tänne oikean puolen kuruun, kun tuuli passaa paremmin. Siinä. Oi vittu. Oi vittu. Tultiin vielä tuosta suolta saatana pois. Voi helvetti. Voi helkkari. Tuli tarkentamaan, että me saa paremman tuulen, se lähti kiertämään. Jumalaton metto. Ja tuohon suolen mettiin ja siitä just se. Ei helkkari, helkkari. Kattuko siitä? En tiedä. Ei ainakaan siitä näyttänyt, mutta aika kauan se näkyy. Voi hitto. Tätä aina luottaa. Nyt luottanut koiraa. Niin, tarkempin on kyllä. Oota, nyt se on jäänyt poika. Voi paska. Ei luottanut koiraa, kun tuuli käy tuolta, niin se lähti kiertämään tuolta hakemaan tuulta. Tuulta ja uudestaan tuonne, niin jos elää. Onko tuossa, kato tuossa suoli. Tuossa aavalla ja siitä kerettiin tulla se 20 metriä tänne. No mäkin näin jo, sain jo melkein piikille, mutta kun ei tiennyt missä koira. Ei siinä mitään, nyt alkaa löytyä lintuja ja kyllähän vielä tästä juoksun muuttuu. Mehtäis voi olla julppi auki ihan rauhassa.
hienoa! Hyvä pojat! Jes! Hyvä jätä! Missä se on? Ota se. Missä se on? Missä se on tästä lintu? Tuolla yksi höyhe. Siinä on höyhe, mutta kyllä siinä on aika paljon. Hetkinen. Mä en nähnyt koko tilannetta. Tässä pöllähti sieltä kunnolla. Pöllähti se, kun Mikko ampui ja pöllähti se toinen, kun Jura, etsi. Me ammuttiin. Nouda. Nouda. Tänne. Niinkö se tipahti? Nouda! Tänne näin! Hyvä! Onneksi löydettiin. Piti vähän olla ampujalle. Sammu on kyllä petoutu. Etsimään. Komea riekka. Kyllä se vaan vihdoin ja viimein löin. Kauan meni etsinnöissä? Vartti. Ei taida riittää. No ei taida riittää. No niin. Noin. Kenes panoksella tuli? Onko nyt selvyyttä? Kaikki ollaan. Ruiski. Tässä ollaan. Tää on tämmöistä tiimityötä aina. Niin. Nyt sampuu ohi, niin joku osuu sen. Se kävi näyttämään yhden kerran. Joo. Ja en uskonut sitä sinua. Sinne huilahti. Siellä on seisonta käänsä. Jäikö? Mä näin sen. Näkyy videolla varmaan, en tiedä saako selvää, mutta puu alla oli tossa. Hyvä Joda. Hyvä poika, hyvä. Näkyy puu alla tossa, näkyykö se pään käänsi näin erottuna. Mä en vittinyt ampua tuohon kuuseen. Tuossa kuuse, tuossa välissä. Joo. Tään käänsä, niin ei vittinyt ampua siihen. Mä ootin, että se itse se teki. Siinä oli vähän toistasataa metriä matkaa, mentiin seisonnalle, niin se oli siinä oli vanha akkateri ihan piikissä. Ja kuusealta katteli vastaan meitä, että mitä tehdään. En viittinyt niin lähelle ampua, ja heti kun se pomppasi lentokannetti lupaa, niin se päästi sitten Mikon kanssa puottamaan. Se meni kyllä ihan putkeen. Miten tuossa päivä kulettiin, niin oli linnut aika arkoja kuitenkin? Joo, nyt on lehenlähtöaika, niin se on, ne on arkoja, että kyllä ne turhan kaukaa lähti. Ja sitten oli siinä muutama oma kämmikki, että no oli meillä hieno mettotilanne, mutta koira meni tuulen päältä ja tuli ihan oikeaoppisesti pois ja pois siellä kääntyi sitten. Lähti koukkaamaan ja meni tuulen alle ja sinne seison saman tien itse tunaroin, että pysähdyin ja siihen se pääsi lähtemään. Vielä pojille huusin, että jatkaa matkaa, niin silloin lähti mettä. Mutta koira teki tänään hyvät työt, 42 kilometriä koiralle mittari ja Uunolle tuli 15 kilometriä varmaan. Koira aika väsyneentä. Vaikuttaa nyt, mennään antaa sille hyvät ruuat ja kyllähän tässä meillekin tuli jo 12,5 kilometriä.
saunan lämmitykseen ja suunnittelemaan uusia juonia huomiseksi. Joo, seisontoja meillä oli yllättävän paljon, mutta oli. Myös riekot oli kyllä mahtavan juoksevia. Että kyllä me vähän kämmettiin. Kyllä me vähän kämmettiin. Huomenna otetaan vähän aktiivisesti. Huomenna otetaan hyvää päivää. Huomenta, huomenta. Jahtipäivä kakkonen alkaa tästä. Laukut on taas pakattu ja kamerat ladattu. Eilinen päivä oli ihan hyvä ja nyt lähdetään jatkaa. Vähän ostettiin eri paikkaan luvat ja lähdetään sinne kokeilemaan. Vähän maasto vaan muuttuu, mutta toivottavasti että lintua olisi taas yhtä paljon ainakin kuin eilen. Katsotaan minkälaista tilannetta saadaan kehitelty. Ollaan päästy maastoon ja koira laskettiin irti ja nyt taas piippas, siinä on seisonta aika lähellä tietä, niin lähdetään kolme ryhmässä etenemään taas seisonnalle. Nyt on tässä vähän erilainenpi maasto mitä eilen, vähän enemmän tämmöistä näyttää riekkomaastolta, mutta katsotaan mitä tuolla metsästä löytyy. Me lähdetään mennä. Kuoresin tuolta niin maahan ammuin tuohon koiran eessä juoksin tuohon suolaita, että matkaa on varmaan semmonen pikkusen pitkäksi menne 450 metriä. Nyt seisoo koira uudestaan, niin jatketaan tuon. 53 metriä. 53. Lähti. Oli taas hyvä seisonta. Pari uusinta. Mutta ei saatu tilannetta päälle. Mutta nyt on lintua hyvin tässä kohta. Koko ajan seisonta. Paranee. Mikä piputus tälle päivälle. Hienoa. Mahtavaa työ. Oli hyvä. Koira tosi tiukka seisonta, jalka ylhäällä. Olin kyllä siinä vaiheessa varma. Nyt on linnut kyllä koiralla ihan piikissä ja ne patkas sitä lentoja. Porukas ammuttiin, saatiin. Tuntuu hyvältä, on ollut aika vastustanut vähän kuvauksenkin kannalta, niin tästä varmaan saatiin hyvä pätkä purkki. Jatketaan homma. Tauko pidetty ja uudet sotasuunnitelmat tehty ja pikkusen siirrytään paikkaa tuosta joku kilometri ajalla autolle. Siitä taas jalkaudutaan ja lähdetään
nyt sitä mettoa hakkeemaan. Katsotaan taas miten käy. Mikko koukkaa tuolta, niin mä menen tästä suoraan. Sata metriä koira, niin seisot nyt alas päällä. Liikkuu. Alaikulämmittely tehty. Vaihdetaan pusuri. Ruvetaan juoksemaan. Sua ylitykset hiostuttanut. Meinaa tulla lihavalle ex-urheilijalle hiki. Haluatko sä kertoa tästä sun GoPro-viritelmästä? Mitä? No, tällähän niinku lanseerattiin uusi tuote. Eilen taisteltiin tuo päätelinen kanssa. Vähän tuota... Anturat tosiaan. Vähän tuota, haettiin uutta modea. Nyt se on viimeisen päälle, mutta käännetään ja päälle off-asento. 5/5. Ihan ite. Se on. Hyvä jodaa. Hyvä jodaa. Yes. Mahtavaa. Nyt se meidän haave toteutui. Komia ukkometti. Ai että, hyvä, jes, tiimityöskentelyä taas. Jes, päästiin Mikon kanssa johonkin 30. Joo. Koiralta tosi hyvä seisonta. Se on siellä videolla, tää seisonta. Siitä koira nosti aivan huikealle hollille. Mä päästin pari kertaa ja Mikko pari kertaa. Näin heti kun tipahti ja Mikko näki kun tipahti. Siinä vaiheessa otettiin aika ritolat kyllä. Aika ritolatkin. Mä perästyin siitä huudosta, että koira osui. Se on sellainen. Ai ai ai! Se oli vaan onnenkyynele. No niin, täällä tuli metto. Mitäs siellä? Mahtavaa. Onne. Mikä tilanne?
Ei vitsi, on niin hieno tilanne. Koira ajoi hienosti tuosta laijasta ylös ja satui olemaan tämmösen pienen rämeikön ja tämmösen tässä on tämmöstä vitikkoa, niin tuota, vähän jo mun puskella, että vetää, mutta tuota tämmöseen 45 astetta musta poispäin, niin lähti mun ja koiran välistä ja tuota, uun ajoi sen ylös siitä. Siihen, eka ohi ja nyt pari perään, niin mahtava. Sitten pyörähti pusikkoja. Mä tai en ollut varma, että edes tippuko se. Ei, sieltä uuna tuli lintususka. Hienoa. Meilläkin oli aivan uskomaton mettotilanne justiin. Joo. Saatiin kyyti. Ihan mahtavaa. Mihinkä, ootko te nyt siinä paikalla? Vasta? Ollaan, me nähtiin tuosta trackerista, että sä oot ihan vieressä. 360. Joo, niin joo. Joo, mutta jatketaan tästä vähän tuonne ylöspäin. Joo, no mä menen kanssa tästä vähän ylöspäin. Joo, no niin. Hienoa, hyvä. Jatketaan. No niin. Onne. Yes. Kiitos, samoin sulle. No, no. Hyvä, no. Moi. Joo. Eikö ole tää? Seisoi tossa päällä. 34. Hyvä pojat! Siellä on, kato komia pyytä. Viimeinen, ehkä tämän päivän reissun viimeinen tilanne. Pyytä rähti vielä sieltä 50 ja kokeilin vähän unaa lähettää matkaan. Aika. Sinnehän se pyörähti. Paljon ollaan kävelty. Tässä missä oltiin, niin oli selkeästi niinku mitä lähdettiin hakemaan mettoja. Onko 3-4 mettoa on lähtenyt tästä tällä reissulla. Niin tästä paikasta, niin tää on kyllä sen näköistä aluetta tuolla, missä metto viihtyy. Saavuttiin mökille ja tuota nyt laitetaan linnut riippumaan. Vuorokaudesta tuonne 3 niin riippuu ilman lämpötilasta kauan, kun niitä kannattaa riiputtaa, mutta tuota, noin vuorokauden itse suurin piirtein riiputellut. Yleensä laitan ne autotalliin tai johonkin kylmään roikkumaan. Tosiaan riippuu siitä paljonko ilman lämpötilaa, mutta ei lämpimässä siellä. 5-6 asteen tienoilla optimaalinen ja nyt on noin 8 astetta, niin annetaan ne olla huomiseen asti ja sitten otetaan huomenna lihankäsittely. Linnut on nyt roikkunut sen vuorokauden ja tuota, nyt otetaan siltä siivet ensiksi irti ja sitten jalat ja sen jälkeen mä lähden kääntelemään sitä nahkaa pois siitä, niin nähdään vähän minkälaisia osumia on ja mitä sitä lihoja saadaan talteen. Mä oon tehnyt tohon yleensä pienen viillon ja sitten piheellä tai tässä tapauksessa terävä isku tommonen. Puukolla niin saadaan tuo siipi siitä pois. Täällä onkin jalka jo valmiiksi poikki ja tuota tuohon semmonen nivelestä. Se menee joskus pyöräyttämään kenelläkin, mutta nyt käytetään ronskia otteita. Noin. Pistetään hetkeksi puukko tuppeen ja lähdetään tuota täältä kaulan yläpuolelta. Mä oon tykännyt täältä lähteä vetämään nahkaa pois. Noin, aika
mukavasti se lähtee tuosta. Ottaa hyvin kiinni siitä vaan, niin se lähtee siitä aika suht helposti pois sitten. Noin, se lähti sieltä siiven takaa pois. Noin, mulla on saatu se ympäriästi auki, niin se lähtee tästä sitten vetämällä melkein pois. Noin. Tää on vaan varovainen, ettei se tuo pää katki, ettei vedä liian lujaa sitä nahasta kiinni. Noin. Voi vähän pyöritellä tai ottaa tää rintapuoli ensiksi. Jalat on hyvä vetää tuonne alas asti. Niistä saa hyvät lihat noista jaloistakin. Noin, nyt on pyrstöä asti vedetty. Toinen vielä jalaka. Noin, se olisi siinä. Sitten pyrstö vielä tuosta yläpuolelta. Otetaan puukko. Jos täältä pieni viilto tuohon. Noin, se lähtee tuossa. Noin, se olisi. Sitten vähän siistitään. Otetaan höyhenet pois ja vähän ihan tuolta siistetään sitä tosta noin. Noin. Se alkaa olemaan sitä vaille, että mä katkaisen sen täältä juuresta. Noin. Siinä on nyt lihat kädessä ja nää sitten voi laittaa vakuumiin ja pakastaa, jos haluaa laittaa sen myöhemmin ruuaksi valmistella. Ja mä laitan se tuossa mökillä vakuumiin ja mä laitan kotona sen hetkeksi pakkaseen ja sitten ehkä joulupöytään, niin pääsee tää metto. Tämmönen jakso tällä kertaa. Onnistunut reissu, me saatiin muutamia hyviä kuvauksia ja paljon semmoisia tilanteita, mistä ei jäänyt purkkiin, mutta todella hieno reissu täällä. Ekaa kertaa Lapissa tuli käytyä itse ja Samulle oli kyllä hieno koira ja kiitoksia Samulle. Oli kyllä kulla-arvoinen ja sitten Markus oli ton Uuno-koiran kanssa. Niin siellä sivulla mentiin, mutta Uuno mukana ei nyt oltu, mutta oli kyllä miellyttävä kokemus ja saa nähdä, tuleeko vielä ensi vuonna samanlainen jakso, mutta olkaa kanavalla mukana seuraavaksi. Mennäänkin sitten hirvijaksoon ja todennäköisesti sen jälkeen vielä peurajakso. Niin pysykää kanavalla ja ottakaa Hunting Hietanen seuranta. Menikö kerralla purkki? Kerralla purkki. Meni tosi hyvin. Meni tuo ylkäminen, meni hävittää. Erämaan jälleen näen. Jyllät on rintetyt sen. Pitkospuita pitkin kuljin mä harhaillen. Täällä kristalli jään, lumiveistoksen nään. Missä liian kotaan hieno. Naalivalkoinen tuo juoksee se tunturin luo. Halla raapiva on, luontokin niin armoton. Suden ulvonnan vaan, kuulla taas minä saan. Kaikuen
rantautu. Nouseeko yhtä? Nyt lähti johonkin suuntaan. Mennään nousee hiukan. Naru katkes toinen puoli. Hevosvoimat jylläävät ja siitä lantikkaa! Miltä näyttää tilanne? Jaa, tasasella ollaan. Isommat voimat otettu apuun. Oletko se teidän vetoa nytte?